MTV. Uusi albumi Hip Hop Hitit. CD ja kasetti. Nyt kaupoissa. Muumilaiva. Ja mukana koko Muumilaakson väki. Kaikki valmista leikkiin. Ankkuri ylös ja menoksi. Hei, olen Emma. Olen nyt 10. Se on paljon enemmän kuin 9. Hei Mari. Äiti leipoo taas. Hei Thomas. Hei sitten. Tytöt, kakkua. Oh. Kakku. Nami. Hyvää syntymäpäivää, Emma. Ah, kanapiirakkaa. Ei kun kakku. Se kyllä maistuu kanalta. Joo, liian kauan uunissa. Starttaa Micro Machines ja näe oma suosikkisi kärkikahinoissa. Hanaa, mikä vauhti! Nyt tarvitaan varikkopysähdys. Sekunnit kuluvat, mutta mikään ei vie häneltä voittoa. Hetkinen, mitä nyt? Liukas rata saa autot spinnaamaan. Ai jai! Kisa joudutaan keskeyttämään. Roppakaupalla menoa minikoossa. Micro Machines Transforming Team Truck. Oma babybonisi tarvitsee hellää hoitoa ja rakkautta. Se itkee, juo pullosta ja kastelee vaippansa. Ihan oikeasti. Baby Bone syö omaa ruokansa ja käy sitten potalla. Rakastan sinua niin paljon. Baby Bone, ihan kuin oikea vauva. Mikki Hiiren suomalaiset Disney-suosikit. Leijona kuningas, Ötökän elämää, Pocahontas. Aladdin, viidakkokirja, pieni merenneito. Tutuimmat laulut rakastetuimmista Disney-elokuvista. Nyt kaupoissa uutuuslevy Mikin suomalaiset Disney-suosikit. Prinsessa Taivaansini on käyttänyt kauan aikaa kaunistautumiseen. Pidä kiirettä, sanoo morsiusneito Baby Kukka. Häävaunut odottavat. Ja niin he lähtevät, odottavan prinssin luo. He menivät naimisiin ja elivät elämänsä onnellisena loppuun asti. Häävaunut, prinsessa ja morsiusneita. My Little Pony -uutuus. Hei, tässä on mä. Ja tässä on mun paras kaveri Jussi. Ja näin me tehdään rakettiotosta avaruusalus. X-Wheelers on täysin uusi sarja Legolta. Ja nyt me tehdään siitä superprätkä. Supernopea koota. Superhyvä meininki. Täysin uutta Legolta. X-Wheelers. Lego. Just imagine. Äiti, tuuks mukaan pelaa? No mitäs täällä juonita? Eikö me pelata huippuhatut-peliä? Huippuhatut, taktinen hämäyspeli. Muista myös muut pelikopelit. Kuin musta panteri kulkee Nikko Ripper. Se liikkuu maastossa sulavasti. Ripperin moottorissa on petojen voimaa. Voit valita reitin mielesi mukaan. Nikko Ripper on tehty koville kuljettajille. Nikko Ripper, musta panteri. Ja menet minne haluat. Nikko, radio-ohjattavien ykkönen. Ei kyyneliä. Minä näen. Ei enää takkuja. Ja saat kiiltävät hiukset. L'Oreal Kids -sampoon, koska mekin olemme sen arvoisia. Jee! Mekin haluamme pelata. Te olette ihan liian pieniä. Hei, enää ette ole liian nuoria Monopoliin. Myy lippuja karuselliin tai vuoristorataan omalta lippuluukultasi. Ja rikastu! Uusi Monopoly Junior. Maailman tunnetuin kiinteistöpeli nyt myös lapsille. Monopoly Junior pikkusijoittajille. Lasit silmille ja mäkeen. Baby Bonein pulkka antaa huippuvauhdin talven hurjiin laskuihin. Tyylikäs Baby Bone lasketteluasu ja pulkka. Baby Bone. Cool race models from Lego Technic. Emeli ja Ronja Ryöverin tytär ystävineen puhuvat suomea suosituilla videoilla. Kaupoissa kautta maan. Voi
Pitkää käsi vihreälle. Kun pelaat Fisteriä, pitää muistaa 3 kultaista sääntöä. 1. Varo paviaaneja. Ikinä ei tiedä kumpipä on kumpi. Vasen käsi punaiselle. 2. Kimponit huijaa aina. Oikea jalka keltaiselle. Ja 3. Ei Twisteriä. Gorillan kanssa. Twister panee vipinää kinttuihin.